Moi! Luonnontieteissä pyritään ymmärtämään monimutkaisia rakenteita ja tapahtumia. Ymmärtämisen tueksi laaditaan malleja. Esimerkiksi sää, pitkän ajan ilmastosta puhumattakaan, on niin monimutkainen ilmiö, että sitä voi ennustaa vain yksinkertaistettujen mallien avulla. Mallit laaditaan tunnetun tiedon ja mittaustulosten pohjalta. Mutta malleissa ei useinkaan voida huomioida kaikkia mahdollisia ilmiön vaikuttavia tekijöitä. Mallit voivat olla esimerkiksi fyysisiä, kuten vaikkapa rakennetut pienoismallit, matemaattisia, kuten painovoimamallit, tai tilastollisia, kuten monet talouden ennustamiseen käytetyt mallit. Fysiikassa eri suureiden välisiä riippuvuuksia kuvataan usein graafisten mallien avulla, eli piirtämällä erilaisia kuvaajia koordinaatistoon. Koordinaatistoesityksestä suureiden välinen riippuvuus on usein helpompi havaita kuin vaikkapa taulukosta. Matematiikasta muistat varmasti koordinaatiston, eli vähintäänkin kahdella akselilla x- ja y-akseleilla varustetun ruudukon, jossa pisteen paikka kuvataan koordinaateilla. Fysiikassa pisteen paikan ilmoittamat koordinaatit ovat aina joitakin suureiden arvoja. Akseleilla on oltava näkyvissä suureiden tunnukset ja yksiköt. Koordinaatistoa nimettäessä vaaka-akseli nimetään aina ensin. Tässä meillä on VM, koordinaatisto eli tilavuus, massa, koordinaatisto. Vastaavasti jos meillä olisi vaikka TS-koordinaatisto, niin silloin vaaka-akselilla olisi aika ja pystyakselilla matka. Tässä tapauksessa meillä on kuitenkin mittausdataa tilavuuksista ja niitä vastaavista massoista. Olen laittanut nämä kokeellisesti saadut havaintopisteet paikalleen Excelin lisää pistekaaviotoiminnolla, mutta on yhä hyödyllistä osata merkitä pisteitä koordinaatistoon myös käsin. Muistathan, että muuttuja on matematiikassa lukuarvoon viittaava symboli, yleensä kirjain x. Kun meillä on koordinaatistossa oleva suora tai käyrä, sen yhtälö kertoo lausekkeen, jolla pystyakselin muuttujan voi laskea vaaka-akselin muuttujan avulla. Kun jokaista vaaka-akselin muuttujan, matematiikassa siis x:n arvoa vastaa vain yksi pystyakselin muuttujan y:n arvo, joka saadaan laskettua jollakin yhtälöllä, niin sanotaan, että y riippuu muuttujasta x, eli y on x:n funktio. Fysiikassa riippuva muuttuja on usein se, jota varsinaisesti mitataan kokeessa, kun taas riippumaton muuttuja on se, jota säädellään tai muutetaan eri mittausten välillä. Jos palaan aiemmin toissa diassa näyttämääni mittausdataan, niin siinähän oli punnitsemalla mitattu sitä, mitä aineen massalle tapahtuu, kun punnittavaksi otettua tilavuutta muutetaan. Riippuva suure esitetään koordinaatiston pystyakselilla, riippumaton vaaka-akselilla. Tässä tapauksessa siis massan arvot ovat pystyakselilla ja tilavuuden arvot vaaka-akselilla. Mittaamalla saamaamme havaintopisteiden joukkoon on tässä sovitettu suora. Tein sen Excelissä niin, että
valitsin koko pistejoukon näpäyttämällä yhtä pisteistä, jonka jälkeen klikkasin hiiren oikeaa näppäintä ja valitsin avautuvasta valikosta toiminnon lisää trendiviiva. Tämä suora on kuvaaja, joka esittää suureiden välisen riippuvuuden. Nyt voimme sanoa, että esitämme graafisesti massan riippuvuuden tilavuudesta, tai voimme sanoa, että kuvaajamme esittää massan tilavuuden funktiona. Excel ja monet muutkin tietokoneohjelmat osaavat siis tehdä automaattisesti niin sanotun graafisen tasoituksen, eli tietokone voi laskea puolestamme, miten saadaan piirrettyä kuvaaja, joka kulkee mahdollisimman hyvin mittaamalla saamiemme pisteiden kautta. On hyvä osata tehdä graafinen tasoitus myös käsin, eli on hyvä osata sovittaa myös silmämääräisesti piirtämällä pisteisiin kuvaajia. Hyvä sovitus on sellainen, jossa pisteet asettuvat hyvin joko suoraan kuvaajalle tai sen lähistöön. Graafisen tasoituksen avulla voidaan pienentää mittausvirheen vaikutusta, koska tasoitus vähentää yksittäisten mittausten virheiden vaikutusta lopputulokseen. Jos sinulla on joukko havaintopisteitä ja voit periaatteessa sovittaa niihin joko suoran tai käyrän, kannattaa ensin tarkistaa, mitä teoria ennustaa kyseisestä ilmiöstä. Jos fysiikan kaava osoittaa, että suureiden välillä on lineaarinen riippuvuus, pistejoukkoon tulisi sovittaa suora. Lineaarinen riippuvuus tarkoittaa, että suureiden välinen yhteys voidaan esittää ensimmäisen asteen yhtälönä. Tällöin muuttujien välinen muutos on tasaista. Tällaisessa tapauksessa havaintopisteet olisi hyvä sovittaa suoralle ja selvästi poikkeava piste voi viitata vaikkapa mittausvirheeseen. On kuitenkin tärkeää muistaa, ettei kaikki suureiden välinen riippuvuus ole lineaarista, eikä ole tarkoituksenmukaista sovittaa suoraan väkisin, jos ilmiö ei sitä tue. Kuvaajan muodosta tulee siis käydä ilmi, millainen suureiden välinen riippuvuus on. Piirretyltä kuvaajalta voidaan lukea suureiden arvoja myös mittauspisteiden väliltä. Tätä toimenpidettä sanotaan interpoloinniksi. Voimme esimerkiksi aiemmin piirtämältämme kuvaajalta lukea, kuinka paljon massaa 25 kuutiosenttimetrillä kyseistä ainetta olisi, tai yhtä hyvin toisinpäin, mikä olisi tilavuus, jos meillä olisi vaikkapa 100 grammaa kyseistä ainetta. Silloin, jos kuvaajalta luetaan arvoja, jotka sijaitsevat käyrällä ennen ensimmäistä mittauspistettä tai viimeisen jälkeen, on kyseessä ekstrapolointi. Ekstrapoloinnissa ei ole järkeä, jos mitattua ilmiötä ei voida olettaa samanlaiseksi mittausalueen ulkopuolella. Ajatellaanpa yksinkertaista tuttua esimerkkiä, sitä miten lapsen pituus muuttuu ajan myötä. Tässä kuviossa esimerkiksi lapsen pituus on jonkin aikaa kasvanut 10 senttimetriä 2 vuodessa eli 5 senttimetriä vuodessa. Voimmeko olettaa, että jatkossakin tämä lapsi kasvaa 5 senttimetriä joka vuosi? Emme voi. Vastaavasti myös fysiikassa on aina ekstrapoloitaessa käytettävä harkintaa. Täytyy aina pysähtyä miettimään, onko kuvaajasta näkyvä lainalaisuus voimassa mittausalueen ulkopuolella. Jos vaikkapa ekstrapoloidaan sitä, miten jousenvenymä kasvaisi jouseen ripustetun massan kasvaessa, niin täytyisi huomata, että
jossakin pisteessä massa kasvaa niin suureksi, että jousi ei enää kestä kuormitusta, vaan venymisen sijasta rikkoutuu. Sen sijaan esimerkiksi massan ja tilavuuden välinen suoraan verrannollisuus on fysikaalinen ominaisuus, joka koskee kaikkia tavallisia luonnossa esiintyviä homogeenisia eli tasakoosteisia aineita, joten aiemmin laatimamme kuvaajan kohdalla ekstrapolointi on hyvin mahdollista. Excelissä tämä onnistui ihan niin, että napautin hiiren oikealla painikkeella viivaa ja sitten valitsin avautuvasta valikosta muotoile suuntaviivaa ja sitten kohdasta trendiviiva-asetukset lisäsin ennusteen eteenpäin ja taaksepäin. Tässä kuviossa on interpoloitu ja ekstrapoloitu käyttämällä lineaarista mallia eli suoran viivan avulla. Lineaarinen menetelmä on yksinkertaisin interpolointi- ja ekstrapolointimenetelmä, joten me fysiikan peruskursseilla yleensä useimmiten käytämme sitä. Kuitenkin olemassa koko joukko erilaisia matemaattisia interpolointi- ja ekstrapolointimenetelmiä, joita löytyy Excelistä ja monista tavanomaisista tilasto-ohjelmista. Jos suureen arvoja interpoloidaan tai ekstrapoloidaan kuvaajasta, on käytetty menetelmä mainittava tulosten raportoinnin yhteydessä. Fysiikassa meillä on aika usein tilanteita, jolloin kuvaajan ja vaaka-akselin väliin jäävällä pinta-alalla on olennainen merkitys. Esimerkiksi matka on nopeus kertaa aika. Jos nopeuden arvo ei tarkasteltavana aikana muutu, vaan nopeus pysyy koko ajan vakiona, voimme laskea ajassa kuljetun matkan suoraan kertolaskulla. Jos nopeus kuitenkin muuttuu ajan myötä, kuljettu matka täytyy laskea integroimalla. Tällöin on ymmärrettävä, että aika-nopeus-koordinaatistossa nopeuden kuvaajan ja aika-akselin väliin jäävä pinta-ala ilmaisee ajassa kuljetun matkan. Silloin voimme integroimalla laskea jossakin ajassa kuljetun matkan. Toinen esimerkki. Työ on voima kertaa matka. Jos voima vaihtelee matkan aikana, voimme ainoastaan integroimalla laskea matkan aikana tehdyn työn määrän. Lukion pitkän matematiikan kursseilla opitaan laskemaan integraalien arvoja integraalifunktioiden avulla, jolloin funktion kuvaajan ja x-akselin väliin jäävä pinta-ala voidaan määrittää tarkasti. Ammattikoulufysiikassa ja ammattikorkeakoulujen insinöörifysiikan peruskursseilla riittää, että osaat integroida graafisesti. Tämä tarkoittaa sitä, että osaat määrittää kuvaajan alle jäävän pinta-alan likimääräisesti. Eli graafinen integrointi siis tarkoittaa sitä, että määritetään kuvaajan alle jäävä pinta-ala likimääräisesti. Tämä tarkoittaa, että pinta-ala määritetään jakamalla alue sellaisiin monikulmioihin, joiden ala on helppo laskea. Mitä pienempiä monikulmiot ovat, sitä tarkempi tulos saadaan. Huomaa, että graafisessa integroinnissa pinta-ala kuvaa aina sitä suuretta, joka on vaaka- ja pystyakseleilla olevien suureiden välinen tulo. Kuten jo äsken mainitsin, jos tässä kuvaajassa olisi vaaka-akselilla aika ja pystyakselilla nopeus, pinta-ala olisi aika kertaa nopeus eli matka. Jos sen sijaan kyseessä olisi esimerkiksi
aika sähkövirtakoordinaatisto, niin virta kertaa aika on siirtynyt sähkövaraus, joten pinta-ala kuvaisikin siis sähkövarausta. Niinpä, jotta graafinen integrointi onnistuu, on palautettava mieleen pinta-alojen laskukaavoja. Muistathan, että suorakulmion pinta-ala lasketaan kertomalla kanta korkeudella. Ja että kolmion pinta-ala on puolet vastaavan suorakulmion tai muun suunnikkaan pinta-alasta. Eli ensin lasketaan kanta kertaa korkeus ja sitten jaetaan tulos 2. Katsotaanpa sitten esimerkkitehtävää. Meillä on tässä aika, nopeus koordinaatistossa nopeuden kuvaaja ja pitää graafisen integroinnin avulla selvittää, mikä on kuljettu matka. Ensimmäinen vaihe tällaisissa tehtävissä on aina se, että jaetaan nopeuden kuvaajan ja aika-akselin väliin jäävä fysikaalinen pinta-ala sopiviin monikulmioihin. Miten tekisit sen? Tässä tapauksessa on näppärintä jakaa pinta-ala niin, että meillä on 2 kolmiota ja niiden välissä 1 suora kulmio. Seuraava vaihe on laskea kunkin alueen pinta-ala. Mikä olisi pinta-ala S1? Kolmion kanta on tässä 2 sekuntia ja korkeus 4 metriä sekunnissa. Niiden tulo täytyy jakaa 2. Eli sieltä tulee 8 metriä jaettuna 2, eli matka S1 on 4 metriä. Entäpä pinta-ala S2? Suorakulmion pinta-ala on kanta kertaa korkeus. Tässä kanta on 4 sekuntia miinus 2 sekuntia, eli 2 sekuntia. Korkeus on 4 metriä sekunnissa. Vaaleansinisen alueen fysikaalinen pinta-ala S2 on siis 8 metriä. Lopuksi fysikaalinen pinta-ala S3. Minkä suuruinen se on? Kanta on 6 sekuntia miinus 4 sekuntia, eli 2 sekuntia. Korkeus on 4 metriä sekunnissa. Eli tämä kolmiohan on ihan samankokoinen kolmio kuin vasemmanpuolimainen. Sen pinta-ala on se sama 2 sekunnin ja 4 metrin sekunnissa tulo jaettuna 2. Eli eihän meidän tätä tarvitse laskea uudestaan, kun laskimme jo tuolla aiemmin, että siitähän tulee 4 metriä. Nyt lasketaan nämä matkat yhteen, eli saadaan 16 metriä. Näin ollen 6 sekunnissa kuljettu kokonaismatka on tässä 16 metriä. Nopeus on vektorisuure, eli nopeudella on suuruus ja suunta. Jos nopeus on sovittu positiiviseksi johonkin suuntaan, niin vastakkainen suunta on negatiivinen. Tässä kuvaajassa nopeus saa sekä positiivisia että negatiivisia arvoja, eli ensin liikutaan yhteen suuntaan ja sitten palataan takaisinpäin. Tällöin meidän täytyy erottaa toisistaan kuljettu kokonaismatka ja
toisaalta paikan muutos, eli siirtymä lähtöpisteestä. Kuljettu matka on nopeudenkuvaajan ja aika-koordinaattiakselin väliin jäävän alueen kokonaispinta-ala. A-kohdassa siis summaamme positiivisen ja negatiivisen puolen pinta-alat yhteen. Paikan muutos, eli siirtymä, saadaan tarkastelemalla positiivisella ja negatiivisella puolella olevien pinta-alojen erotusta. B-kohdassa siis lasketaan ensin matka yhteen suuntaan ja vähennetään siitä matka, joka tullaan takaisin päin. Osaisitko laskea nämä itse? Lasketaan ensimmäisen kolmion pinta-alan kaavalla, eli kanta kertaa korkeus jaetaan 2. Kanta on 2,5 sekuntia, korkeus on 5 metriä sekunnissa. Kun tämän tulon jakaa 2, tulos on 6,25 metriä. Sitten kun katsotaan toista kolmiota, joka jää aika-koordinaattiakselin alapuolelle, niin huomaamme sen olevan samanmuotoinen ja kokoinen kuin yläpuolella oleva kolmio. Tässäkin on kanta 2,5 sekuntia, ja kun nyt tässä A-kohdan tapauksessa ei oteta huomioon miinusmerkkiä nopeuden edessä, eli suuntaa, niin korkeus on 5 metriä sekunnissa, joten kolmion pinta-alaksi tulee tässäkin tapauksessa 6,25 metriä. Niinpä kokonaisuutena kuljettu matka on 2 kertaa 6,25 metriä, eli yhteensä 12,5 metriä. Sen sijaan B-kohdassa, kun katsotaan siirtymää suhteessa lähtöpisteeseen, niin tilannehan on se, että ensin on kuljettu 6,25 metrin matka johonkin suuntaan ja sitten 6,25 metrin matka täysin vastakkaiseen suuntaan, eli on palattu lähtöpisteeseen. Näin ollen siirtymä on tässä 0 metriä. Jos fysikaalinen pinta-ala on hyvin vaikea jakaa monikulmioihin, on mahdollista käyttää graafiseen integrointiin myös niin sanottua ruutumenetelmää. Silloin jaetaan alue ruutuihin ja määritellään ensin yhden ruudun fysikaalinen pinta-ala. Esimerkiksi kuvan esimerkissä yksi ruutu on 10 metriä sekunnissa kerrottuna 1 sekunnilla, eli yksi ruutu vastaa 10 metrin matkaa. Sitten lasketaan, kuinka monta kokonaista ruutua ja kuinka monta osaruutua käyrän rajaamalla alueella on. Tässä meillä on 26 kokonaista ruutua. Sellaisia ruutuja, jotka ovat osittain mukana, on 28. Joistain ruuduista on mukana isompi, joistain pieni osuus. Mutta ruutumenetelmässä me aina arvioimme, että osaruutu on keskimäärin puoli ruutua. Eli 28 osaruutua vastaa 14 kokonaista ruutua. Niinpä meillä on suurin piirtein 26 plus 14, eli 40 ruutua, joka tarkoittaa 400 metriä. Tämä on melko karkea arvio. Seuraavaksi on taas aika harjoitella. Lisäksi voisit tänään katsella TV-uutisia tai sanomalehtiä sillä silmällä, että bongaisit sieltä erilaisia mittausdatasta tai tilastoista tuotettuja malleja. Moikka!